Tämä kitara on kulkenut mun mukana jo yli 10 vuotta ja teki musta ammattimuusikon. Mä ostin ton kitaran Tampereen Musakornerista ja se kauppa on edelleen Tampereen Lahnasilinnan kadulla keskustassa. Musakorner sponsoroi tämän videon ja nyt me lähdetään käymään paikan päällä. Hyvän musiikkiliikkeen tunnistaa siitä, että kun kävelee liikkeeseen sisään, niin joku soittaa bassolla Wohum to Peltolsi. Mä olin kiertänyt kaikki Tampereen musaliikkeet ja valinnut yhden kitaran, mikä oli täällä Musakornerissa, 350 semmoinen Valdeen. Ja sitten kun mä tulin sitä hakemaan, niin siinä samana aamuna tänne oli tuotu uusi erä Martineita ja siellä oli sellainen budjettiluokan Martin, minkä hinta on vaan noussut näiden vuosien aikana. Ja se maksoi muistaakseni silloin 550 €. Mä otin sen kitaran tuolta seinältä, ajattelin, että eihän se maksa mitään, jos mä sitä testaan. Ja otin yhden soinnun ja se oli niin kuin saman tien, että tällä mä rupean tekemään töitä. Vuosien varrella mä oon ostanut Musakornerista vaikka ja mitä, aina rumputarvikkeista miksereihin, studiolaitteita ja kaikkea pientä sälää. Siis jos sä tarvit niinku adaptereita, ihan mitä tahansa pikku silppua, mikä liittyy jollain tavalla soittimiin tai soittamiseen, niin tää on se paikka, mistä sä ne löydät. Videosta kiitokseksi Musakorner antoi mulle tämmösen Rode-mikin, jota mä testaan seuraavalla videolla. Kiitos Musakorner.